Te ihmettelitte varmaan, että mitä ihmettä se tulee kepin kanssa lavalle ja siellä se loikkii kuin vuoristokauris. Mutta oikeesti jossain vaiheessa mä saatan tarvita vähän apua tämmöisestä kepistä. Niin ystäväni sanoi, että ethän sinä voi mennä keppi kädessä lavalle. Mä sanoin, voinhan mä mennä. Et kyllä ne varmaan hyväksyy mut sillä lailla. Onks niin? Näin mä ajattelinkin. Ja mulla on monenlaisia keppejä, täällä on oikeesti hienoja. Mä oon tehnyt niin sanosta, kun tulee niin sanotusti paska-asia, niin siitä tehdään kivaa. Jotenka täällä on pitsi-keppejä, täällä on zebra-keppejä, hopeavartisia keppejä, omilla logoilla varistettuja keppejä, bling-bling-keppejä, mut sitten mulla on aarre. Eikö se ole aika jyhevä? Tällainen. Mä sain ystävältä lahjaksi, tässä on 1903 kaiverrus, vanha keppi, ja tässä oikeesti on kaiverrettuna, että herää Suomen kansa laulamaan. Tää on yli 100-vuotias keppi. Mä just mietin, että kenellä tää on ollut. Tää on Kirpputorilta löytynyt, en tiedä tarinaa, mutta tää osaisi kertoa varmaan monenlaisia asioita. Siksi tää on musta niin hieno. Tässä on paljon tarinaa. Mutta samalla tavalla laulut, kun ne on kauan olleet meillä, niihin tulee kaikkia meidän muistoja. Niihin sitoutuu voimaa vuosien varrella. Mä uskon, että seuraava kappale on semmoinen, että siitä on tullut tosi vahva. Ja olen rakastunut siihen aina uudestaan ja uudestaan. Surujen sillalta näin, tummien aaltojen huivan merelle päin. Se ikäväni pintaan sai, ja lokit kirkuine karaneton kitskokin linkusta kai. Kaipuni nousee sivilleen. Kuka keksi rakkauden? Nähdä surujen sillalta sai, kaupungin katolla nättiä tuhansittain. Yksin lähti ja laskeutui, se lensi halki taivaan ja radantaan harhautui. Sille esitin kysymyksen, kuka keksi rakkauden? Yö oli niin valkoinen, kun puhalsi valkean rakkauden. Tähden lentona kai luokseni saavut ja kauniimman teit minun maailmastain. Joku kätkee kysymyksen, kuka keksi rakkauden? Kuka sai aikaan sen?